Onko Renni Harlin rikas? Osaako meteorologi Pekka Pouta mossata? Entä millaiset ovat Sointuborin hampaat? Nyt Suomen eturivin tähdet pääsevät itse vastaamaan heistä googletettuihin kysymyksiin, sillä tämä on Tähdet vastaan Google. Mä arvasin, että on täällä. Silloin mä olin ihana. Tämä oli vasta lämmittelykysymys. Jos näette mut ikinä tuolla yökerrossa, niin sanokaa, että soitu nyt. Tämähän on mysteeri. Ei se onnistu. Miten se niinku tehdään? Hiilu. Tekarit. Ette ole tekari tässä näin. Tuolla se rupesi lasiseinän takana raapimaan. Salapoliisi.